Siihen tulee, siihen tulee, siihen tulee. Mennäänkö ohi? Vittu, mä epäilystyn siin hypys. Ota. Mä koitin saada aseet. Supply box located. Move to secure. Ota. Mulla on yks osa. Mulla ei. Launasin. Hyvä. Räkki. Oh. Nice, hyvä. Ei tässä mua tarvii mihinkään. Mä oon taas ihan waste of money. Enemy soldier nearby. Not bad, bud. Yes, back.